uskon, että tämä video palvelee kaikista parhaiten sellaisessa elämäntilanteessa, kun narsistisen parisuhteen jälkeen alkaa olla jo jotenkin kyllästynyt siihen omaan tunteeseen, siihen uhriuteen ja jotenkin sen narsistin kaluamiseen, että mitä se narsismi on ja mitä mun elämässä tapahtui sen narsistin osalta. Eli kun lähtee jo vähän miettimään, että hetkinen, mitäs nyt? Miten mä oikeasti eheydyn? Miten mä oikeasti tervehdyn? Miten mä oikeasti saan itteni kasaan? Niin tässä tilanteessa tämä video toimii. Ja mä korostan tätä sen vuoksi, että tuollaisen toksisen suhteen jälkeen niin on äärimmäisen tärkeää, että me voidaan niin kun sitä meidän vihaa ja turhautumista ja inhoa ja kaikkea semmoista kuonaa niin kuin oksentaa pihalle. Vertaistukiryhmähän on tällaiseen tosi hyvä, koska siellä ymmärretään täysin, että mikä on homman clue. Ja myöskin kriisipuhelimet, erilaiset kriisikeskusteluavut ja myöskin sitten tietysti läheisimmistä ihmisistä ne luottoihmiset. Et pääsee niin kuin siinä oman traumansa käsittelyssä sillä lailla käyntiin, että ensin niin kuin ihan reilusti elää sen shokkivaiheen läpitte, joka on useimmiten niin kuin sellainen, että sitä on niin kuin tosi pihalla, että mitä tapahtui ja siinä tulee myöskin reaktiovaihe heti sitten perään, että tulee niin kuin näitä valtavia tunteita, kuten äsken sanoin, niin vihaa ja inhoa ja semmoista epäoikeudenmukaisuus on tietysti sellainen, mitä on joutunut tuollaisessa suhteessa niin kuin nielemään pitkän aikaa, niin tämä myöskin tuottaa sellaista, jotenkin välillä tuntuu, että ihan niin kuin kontrolloimatonta vihaa tätä narsistia kohtaan. Ja se on niin kuin ihan tervettä, että se lähtee se viha niin kuin oikeaan osoitteeseen. Tietenkin toivon, että se ei niin kuin lähde sillä tapaa, että lähtisi sitä narsistille osoittamaan, koska sehän on narsistin tapa aina näihin elämän eri kuvioihin niin kuin reagoida, että lähdetään toista syyttämään. Mutta mä tarkoitan sitä, että ne tunteet täytyy saada käydä läpi. Ehdottomasti. Emme koskaan päästä sitten sellaiseen analyyttisempään vaiheeseen tässä trauman käsittelyssä, jos me ei saada ensin niin kuin vapautuneesti kokea olevamme se uhri, jolle on tehty väärin. Mutta jos me niin kuin kuvitellaan, että se eheytyminen niin kuin lähtisi sitä kautta sitten liikenteeseen, että mä jumitan nyt tässä mun uhriudessa, että tämä on nyt se mun pelastus. Ja että jotenkin niin kuin ulkoistetaan ne meidän ongelmat, eikä herätä näkemään tavallaan sitä niin kuin omaa häpeää, jota on tullut todennäköisesti kantaneeksi omasta lapsuudesta saakka, joka on ollut se akilleen kantapää, jonka vuoksi narsisti ylipäätänsä pääsi sun ja mun elämään. Eli tämän käsittely on avainasemassa, mutta se tulee sen trauman siinä kolmosvaiheessa, jossa mietitään jo vähän analyyttisemmin sitä kokonaiskuvaa, jotta sitten päästään siihen nelosvaiheeseen, joka on jo sellaista elämässä niin kuin uudelleen suuntautumista. Niin tämän vuoksi tämä pohjustuksena nyt tähän heti kärkeen, että jos tuntuu, että on vielä itse siinä shokkivaiheessa ja jotenkin se semmoinen reaktiivinen vaihe menossa, niin ei kannata tätä videota tähän väliin katsoa ihan sen vuoksi, että tästä voi saada sitten äkkiä sen kuvan, että nyt täytyisi jotenkin heti miten ja suorilta mennä niin kuin sellaiseen vaiheeseen, joka ei ole vielä mahdollista. Ei ole vielä mahdollista analysoida ja lähteä rakentamaan niin kuin sitä omaa elämää uudella tapaa ja uudesta näkökulmasta, ellei ensin saa käydä sitä oksennusvaihetta läpi. Siinä kohtaahan muuten se tieto narsismista on tosi isossakin roolissa, koska silloin saa jotenkin niin kuin järkeä sille, että mitä tapahtui. Myöskin pystyy silloin ottamaan tunnetasolla etäisyyttä siihen narsistiin, koska tajuaa, että kuinka paljon se on tuutannut meihin sellaista häpeää, syyllisyyttä, joka ei meille kuulu. Mutta
Nyt lähdetään sitten miettimään sitä tilannetta, kun me ollaan T-risteyksessä. Eli me lähdetään miettimään sitä meidän elämää tästä eteenpäin. Ja meillä on silloin mahdollista valita kahdesta. Joko se, että me lähdetään ruokkimaan meissä katkeruutta, tai me lähdetään ihan oikeasti miettimään, että minkälaiset asiat voisi auttaa meitä niin kuin vapautumaan. Ja mä haluan tehdä tästä nyt taas semmoisen niin kuin rautalankaversion, eli ihan niin kuin oman elämän esimerkkiä niin käyttäen. Koetan nyt vähän kuvittaa tätä tapahtumaa, että minkä vuoksi siihen narsistiseen parisuhteeseen meni, mitä siinä tapahtui ja mitä sitten, kun ollaan siinä T-risteyksessä. Lähdetään kattoon vähän tälleen niin kuin kuvantaen, josko tämä sillä tapaa avautuisi paljon paremmin ja saisi niin kuin edes jonkinlaisen niin kuin pienenkin niin tällaisen kimmokkeen siihen suuntaan, että tekee sen päätöksen, mitä mä haluan elämältä tästä eteenpäin. Nämä seuraavat pohdinnat pohjautuu tähän videoon, eli narsistin uhrin 4 vahingollista minäkuvaa. Tuolla videolla pureudutaan sitten vähän syvällisemmin ja laajemmin miettimään sitä, että millaiset minäkuvat meidän elämässä loppujen lopuksi pelaa aika isoakin roolia. Ja miten se on voinut esimerkiksi sun ja mun elämässä vaikuttaa siihen, että tuli päivä, jolloin me valittiin omaan elämäämme narsisti. Ja myöskin kuinka minäkuva voi vaikuttaa siihen, että vaikka kaikki omassa elämässä viittaisi siihen, että sitä on aika toksisen ihmisen niin kuin vaikutuspiirissä ja silti ei kuitenkaan lähde. Tai myöskin tämän, että minkä vuoksi voi kokea, että on suhteen jälkeen niin kiikissä yhä tähän ihmiseen. Tsekkaa toi video siis, eli se on ihan hyvää avausta tähän samaiseen aiheeseen, niin kuin sanottua, hieman syvällisemmin ja laajemmin. Lähdetään nyt miettimään. Ensimmäinen vahingollinen minäkuva. Omassa elämässäni se on ollut tällainen tuntu, että en ansaitse rakkautta, mut saa hylätä. Tämä ei ole ollut missään tapauksessa mitenkään niin kuin sanotettua. Tämä ei ole ollut mun tietoisuudessa. Mutta tämä on siitä huolimatta ohjaillut mun elämää erittäinkin vahvasti aina. Kun ihmisellä on sellainen tuntu, että ei ansaitse rakkautta ja mut voi ihan hyvin hylätä, niin sehän merkitsee sitä, että hyvinkin herkästi lähtee ostamaan sitä rakkautta. Ennen kaikkea miellyttämällä. Ja tästä mä tunnistan itteni hyvin selkeästi. Tämä on ollut se ennen narsisteja, niin se mentaliteetti, joka minussa on ollut. Mä oon ostanut rakkautta miellyttämällä, toivonut, että kun mä oikein nyt olen toisten ihmisten mieleen ja oikein yritän, niin mä ehkä pysyn joukkueessa. Ja itse asiassa, kyllä tämä on tuonut mukanaan silloin aikanaan sen, että ulkoapäin ohjattavana sitä jotenkin sitkeili, sitä jotenkin niin kuin selvisi. Ei niin, etteikö niitä ongelmia olisi ollut. Toki oli paljon sellaista hyvinkin reaktiivista ja oli ongelmia ihmissuhteissa. Mutta jotenkin niin kuin tämä tällainen en ansaitse rakkautta, minut saa hylätä, ei silti ohjaillut ihan kaikkea. Siis siinä mielessä, että siltikin koin, että on asioita, joissa olen hyvä, joissa olen vahva ja tietenkin kun oli sitä rakkautta ostanut miellyttämällä, niin oli sellaisessa mielikuvassa, että olen hyväksytty. Mutta tämähän johti tietenkin tämä ulkoapäin ohjautuvuus siihen, että ja tarkoitti sitä, että jatkuvasti etsin toisista ihmisistä vastausta sille sanoittamattomalle ja tiedostamattomassa olevalle rakkauden nälälle ja sille hylätyksi tulemisen pelolle. Eli sitä oli siinä mielessä niin kuin kierteessä. Sitä siis skannas jokaisessa tilanteessa,
jokaisessa asiayhteydessä, että kuinka mä voin varmistella, että mua voi sietää, jotta musta voi tykätä. Ja tietysti sitten, niin kuin sanottua, ekstriimimmät ihmiset ehkä jopa rakastaa. Tämä oli mun ensimmäisen vahingollisen minäkuvan niin kuin tarina. Tämä toinen vahingollinen minäkuva oli erheellinen illuusio-fantasia minäkuva, joka ei pohjautunut siihen, että olisin oikeasti osannut itsessäni nimetä tätä mun väärää, aikaisempaa väärää minäkuvaa, eli väärää uskomusta itsestäni. Tämä tarkoitti sitä, että kun törmäsin narsistiin, olin edelleen tämän saman erheellisen uskomuksen mielikuvan vallassa. En ansaitse rakkautta, minut saa hylätä. Nythän tapahtui sellainen ihana asia, että narsisti löi henkselit siihen päälle. Ei pidä paikkaansa. Vaan hänen silmissään olinkin erittäin rakastettava ja minuun haluttiin sitoutua. Tällainen mielikuva syntyi. Onhan se selviö, että jos itsessä on tämmöinen sanoittamaton niin kuin alamittaisuus, ja sitten tulee ihminen, joka nostaa jotenkin sellaiseen ihan arvoon arvaamattomaan, ja on näkevinään jotenkin niin kuin minussa jotain sellaista mielenkiintoista ja arvostettavaa, ja just sellaista, että hänkin on niin kuin koko elämänsä suurin piirtein etsinyt minua, ja nyt minä olen löytynyt. Ai että. No, mullahan oli tällainen vinoutunut, sairas rakkauskoodi sisälläni, että edelleenkin miellytin. Tämä, että mä koin, että mä oon rakastettava ja mua ei hylätä, niin se laukas niin kuin voimakkaan miellyttämisen tarpeen juuri sen vuoksi, että ping, niinhän mä olin aina rakkautta ostanut miellyttämällä. Ja toki, kun on ihan vakuuttunut, että nyt mä oon löytänyt elämäni rakkauden, nyt mä niin saan rakastaa täydellä sydämellä, niin totta kai mä haluan miellyttää tällaista ihmistä. Niin, antaa kaikkeni. Ja tää johti siihen, tää kaikki, että mulle uskoteltiin, että mä oon tosi rakastettava ja minun halutaan sitoutua. Ja nyt mä niinkö sain myöskin toteutua tällä mun pohjattomalla miellyttämisen tarpeella niin tämän ihmisen kanssa. Ja se merkitti tosiaan tätä, että koin olevani maanpäällisessä taivaassa. Ja huomioidaan nyt, että tässä kohtaa se traumaside oli jo lukittu. Tämä oli se taivas, jota kohden jatkossakin ihan hirvittävällä vimmalla koetin päästä. Totta kai. Kun on kokenut, että on tullut rakastetuksi, on kokenut, että mua ei todellakaan hylätä, tässä on ihmisen hyvä olla, turvallista olla, niin tähän hän sitä silloin pyrkii. Siitäkin huolimatta, mitä seuraavassa tapahtuu. Kun narsisti oli huomannut, että nyt mut on sitoutettu, nyt mä olen kiikissä, niin hänen ei tarvinnut enää siinä kohtaa pitää sitä maskiansa yllä, vaan hän pystyi siirtymään tässä omassa projektissaan kohtaan kaksi. Elikkä pikkuhiljaa hyvinkin järjestelmällisesti osoittamaan, että hoppaa, en todellakaan ansaitse rakkautta, mut voi hylätä. Toisin sanoen, nyt oltiin saatu pintaan se mun alkuperäinen häpeän syy. Se väärä uskomus itsestäni, että olen sellainen, jota ei oikeasti kukaan voi rakastaa ja kaikilla on oikeus hylätä. Tämä oli ehkä ensimmäisiä tilanteita, jolloinka tämä mun trauma sanotettiin. Tälleen nätisti. Olen paska. Ja kun se mun rakkauskoodi oli alun perinkin siis väärä, eli koetan ostaa miellyttämällä sitä rakkautta, niin totta kai
tämä oli silloin mukana tässäkin kohtaa. Niin. Sillä erotuksella, että nythän mä miellytin potenssiin 100. Niin. Sehän oli ollut se dynamiikka siinä meidän suhteen aikana koko ajan. Ja tämä dynamiikka puolestaan pohjautui siis sinne mun alkuperäiseenkin tapaan varmistella, että mut voi hyväksyä. Ja tämä johti siihen, että elämä oli traumasiteen johdattelema. Toisin sanoen taivaan ja helvetin vaihtelua. Elämä oli pääsääntöisesti tätä helvettiä, mutta koska se mieletön kokemus jossain kohtaa siitä taivaasta oli niin voimakas, totta kai, koska mun tällainen alkuperäinen väärä uskomus itsestäni oli leikisti laitettu sivuun ja mut oli leikisti eheytetty, niin tähän sitä silloin pyrki. Eli rationalisoi sen helvetin päästäkseen taivaaseen, kulki itsensä yli päästäkseen siihen taivaaseen edes pikku riikkisen pieninä hetkinä, niin kuin se narsisti tarjoilikin, kyllä, imurointina, pienenä taivashetkinä. Ja tätä vahingollista minäkuvaa, joka on järjestyksessään kolmas, voi sanoa alennustila minäksi. Eli nyt me ollaan sellaisessa tilanteessa, jossa me on tultu T-risteykseen. Tämä on narsistisen parisuhteen jälkeinen tilanne siinä kohtaa, kun alkaa oikeasti koettaan saada jonkinlaista selitystä kaikelle tälle. Me ollaan T-risteyksessä. Olet tässä. Jos valitsen tämän vasemman tien, niin silloin lähden rakentamaan itselleni 4 vahingollista minäkuvaa. Jos valitsen tien oikealle, on silloin matkalla kohden tervettä minäkuvaa. Jos tosiaan valitsen tämän vasemmanpuoleisen, niin ennen pitkää uusi nimeni on katkera. Mutta jos valitsen tämän oikean tien, niin silloin olen vapaa. Lähdetään vielä miettimään, millainen resepti näihin kumpaankin meitä vie. Tämän katkeruuden pohjalla on se valtava häpeä, mitä me narsistisessa parisuhteessa koetaan. Se on kolmenkinlaista. Narsisti on siis tuonut meidän tietoisuuteen sen meidän vanhan häpeän, sen väärän uskomuksen. Omalla kohdallani on nimennyt sen juuri näin. Minä en ole rakastettava, mut voi hylätä. Ja tässä suhteessa narsisti käytti hyväkseen mun omaa tuntoa. Sillä tapaa, että hän provosoi mut käyttäytymään ja sanomaan sillä tavoin, että mun oma tunto kolkutti, näin ei saa toimia. Tällä tapaa ei saa käyttäytyä, näin ei saa sanoa. Ja tästä narsisti sai mut kiikkiin. En voinut edes sanoa, että no ei pidä paikkaansa, vaan olin juuri käyttäytynyt sillä tapaa, että mun oma tunto osoitti, että olen hävettävä ihminen. Ja näissä tilanteissa narsistin onnistui projisoimaan, eli heijastamaan, eli siirtämään mulle vielä kolmannen häpeän, hänen oman häpeänsä, jota mä en edes niinkö tuntenut. Mä en tiennyt yhtään, mihin se liittyi, mutta en mä tuossa kohtaa myöskään osannut nimetä sitä projisoinniksi tietenkään, vaan taitavalla manipulaatiolla otin kontolleni myös sen narsistin häpeän. Ei siis ole millään tapaa ihmeellistä, että tässä tilanteessa, narsistisessa parisuhteessa, pitkän matkaa sen jälkeenkin kokee syvää häpeää. Ja tämähän on tarkoittanut juuri tätä, että kokee olevansa alennustilassa. Sehän on silloin tyyliin, mussa ei ole mitään.
mitä voisi arvostaa, mitä voisi niin kuin rakastaa. Mä oon täysin turhake, mua ei ole itse asiassa olemassakaan. Ja kun tekee tämän oivalluksen, että olen uhri, niin tämä pitäisi olla se tilanne, jollainka lähtee sille tielle, minkä tähtäimenä on se vapaus. Tämä oivallus, että olen uhri, on tärkeä oivallus, mutta jos ripustautuu tähän uhriuteen ymmärrettävästi sen vuoksi, että on alennustilassa, on jotenkin sisäistänyt sen, että mä oon vittu niin paska ja on psyykkisellä, fyysisellä, tämmöisellä tunnetasolla sekä myös niin kuin spiritin osalta niin uupunut, että ei vaan niin kuin näe mitään tietä eteenpäin. On niin kuin sellainen, että hei, tää on niin näköalatonta. Mulla ei ole mitään toivoa, tää tie päättyy. Ja tässä kohtaa, kun sydän on täynnä sellaista, että siellä oikeuden taju jotenkin huutaa, että näin ei voi toista kohdella. Mä en voi olla aina väärässä, mä en voi olla aina syyllinen, mä en voi olla täys paska. Siis tämmöinen ristiriita on itsessä, kun sen kuitenkin on jotenkin omaksunut, että mä oon paska, mua ei voi rakastaa, mut saa hylätä, niin silti juurikin tää repivä voima siellä, että tää ei voi olla näin. Ja jos niin kun ajattelee mua itteeni ainakin, että kun on ulkoapäin ohjautuva ja tällä tapaa ikään kuin ulkoistaa myös ne ongelmat, niin tällöin hän sitä odottaa, että se vastauskin tulee ulkopuolelta. No, narsisti ei tule koskaan antaa mitään vastausta, hän ei kyllä ehjää, ei, se mitä hän joskus oli ehjäävinään, se oli fuskua ja hän ei todellakaan tässä kohtaa tule ja paranna. Niin tällöinhän meillä on tällainen selviytymistapa, me lähdetään syyttämään sitä narsistia. Koska sen syyttämisen tuottama adrenaliini pitää meidät tavallaan elossa ja hengissä, jotenkin olemassa. Ja se on jotenkin tuntuu niin kuin johdonmukaiselta, mulla on näin paha olla, koska narsisti jyräs mut. Eli tällä tavalla on päädytty siihen, että se uusi nimi on katkera. Se viha, joka siinä matkan varrella on ollut, on jotenkin muuttunut ikään kuin omaksi identiteetiksi. Mulla on oikeus olla katkera. Hei, mä en syytä ketään, koska mä oon ton tien käynyt. Ja mä haluan olla jotenkin niin kuin esimerkkinä siitä, että siitä huolimatta, että ton tien käy, on toivoa. On toivoa päästä sille tielle, jonka taas niin kuin päämääränä on se vapaus. Että se vapaa voisi korvata sen katkera nimen. Lähetäs miettimään. Ensimmäisenähän meidän tulee niin kuin jotenkin niin kuin päästä siihen, että me tunnistetaan tämä häpeä, joka on pitänyt meidät pitkän matkaa vankilassaan. Eli me lähdetään tunnistamaan se meidän alkuperäinen häpeä, me lähdetään tunnistamaan se häpeä, jonka narsisti provosoimalla meidän omaa tuntoa hyödyntäen sai meissä aikaiseksi, ja se häpeä, mikä oli alun perin sen narsisti. Ja nyt oikein fokus tähän väärän uskomuksen tunnistamiseen sen vuoksi, että tämä oli se akilleen kantapää, jota kautta narsisti mun elämään pääsi, sun elämään pääsi. Tämä on se, mihin nyt täytyy laittaa kaikki voimavara. Tämä on avainasemassa. Kun me on nyt tunnistettu näitä eri häpeälähteitä ja kun me on tunnistettu tämä meidän henkilökohtainen alkuperäinen häpeän lähde. Me päästään siihen tilanteeseen, että me voidaan eriyttää
itsemme väärästä häpeästä. Siitä, minkä oli joku meihin tuutannut jo siellä meidän elämän alkumetreillä. Siitä häpeästä, jonka narsisti omaa tuntoamme hyödyntäen meihin tuuttasi. Ja siitä häpeästä, jonka hän projisoi, heijasti eli siirsi meihin. Nimittäin oikea häpeähän on sitä, että meidän omatunto nimenomaan kolkuttaa silloin, kun me oikeasti tehdään jotain väärin. Ja se on tervettä häpeää. Se on terve kompassi. Se pystyy, jos me halutaan, niin luotsaa meitä sillä tapaa, että me voidaan ihmissuhteita rakentaa sillä tavalla, että me kohdataan omaa keskeneräisyyttä. Mutta tähän päästään sitä kautta, että me ymmärretään myös tämä metafora. Meillä on sisällämme äiti, joka ei syystä tai toisesta ole tähän mennessä osannut tukea sisäistä lastamme. Sitä yhteyttä ei ole ollut. Mutta sitä kautta, kun me lähdetään avaamaan tätä häpeä-asiaa, niin meidän äitikin herää näkemään siellä meidän sisällä, että tämä sisäinen lapsi tarvitsee syliä. Ja kun me koetaan tämä tilanne, että me vapaudutaan siitä häpeästä, että se meidän sisäinen äiti rakastaa sisäistä lastamme, niin me tullaan sisältäpäin ohjautuvaksi, koska meillä on sisällä se vakuutus siitä, että olen rakastettava. Ja tämä, että me kohdataan se meidän oikea häpeä, joka siis on tässä ja nyt, joka syntyy siitä, kun toimin väärin toisia ihmisiä kohtaan. Ja kyllä nyt haluaisin sanoa, että myöskin kun me toimitaan itseämme kohtaan väärin, niin oma tunto ohjaa meitä huomaamaan tämän. Narsistisessa parisuhteessa tämä epätäydellisyys on ollut miina. Narsisti käytti tätä epätäydellisyyttä meitä vastaan, eikö niin? Jotenka on tullut hirvittävä vimma puolustautua ja jotenkin ajatella, että en ole narsisti, en halua olla narsisti, jotenka olen enkeli. Mutta kun näin ei ole, mä onkin epätäydellinen, mä teen virheitä ja siitä huolimatta, kun se sisäinen äiti on rakastanut sisäistä lastani, niin tiedän, että olen rakastettu. Se mun epätäydellisyys ei syö sitä tosiasiaa, että olen rakastettava. Sen takia tämä epätäydellisyys on mahdollista kohdata. Kun se ei todellakaan vie mattoa alta, vaikka mä tunnustan, että mä oon tehnyt virheitä. Ja lähden myöskin tekemään sitä korjausliikettä. Se on mahdollista, kun me ollaan sisältäpäin ohjautuvia sillä tavalla, että vaikka me ihan ääneen sanotaan, anteeksi, mä sanoin sulle tosi tosi rumasti, anteeksi, mä tein sulle tosi tosi rumasti, niin se ei vie meiltä silloin sitä mattoa alta. Se ei ole yhtä kuin niin. No sähän et olekaan rakastettava, sähän ookin täys paska. Ei. Se on mahdollista silloin, kun me ollaan ulkoapäin ohjautuvia, koska me ollaan sen varassa, mikä signaali aina ulkoapäin tulee. Kun on löytänyt tämän yhteyden sisäisen äidin ja sisäisen lapsen välille, niin todellakin voin olla vajaa, voin olla keskeneräinen ja silti rakastettava. Ja nyt kun me on käyty näitä asioita läpitte, että minkälainen resepti johtaa sinne katkeruuteen, millainen resepti sinne vapauteen, niin kysymys kuuluu. Haluanko minä, haluatko sinä olla vapaa
Vai haluanko minä, haluatko sinä olla katkera? Tämä on valinta. Me ollaan T-risteyksessä. Ja tietenkin mä toivon, mä haluan oikein niin kuin vahvasti manipuloida sua ja mua ajattelemaan, että se vapaus kiehtoo. Se on se meidän tähtäin. Ja tähän tarkoittaa sitä, että me ei yksin tästä jopista selvitä. Me tarvitaan se turvaverkosto. Mä tiedän, että aina sellaista turvaverkostoa ei koe jotenkin niin kuin siinä ympärillä löytyvän. Ja voi olla, että on niin kuin matkan varrella jotenkin etääntynyt, on niin kuin eristäytynyt, tai niin kuin narsisti yleensä tekee, eristetty toisista ihmisistä. Mä tiedän tämän, tämmöinen voi olla. Ja tämän vuoksi täytyy miettiä, että mistä kaikkialta voisin saada turvaverkostoa, tukea. Vertaistuki on ihan vailla vertaansa. Koska siellä ymmärretään juuri todellakin, mitä sinä ja minä on läpikäyty. Siellä annetaan myöskin niin kuin se mahdollisuus oksentaa se kaikki tuska pihalle. Siellä ei kukaan ihmettele, eikä arvostele, ei tuomitse. Ja kun saa sitä oksennusta pihalle, niin silloin on itsekin vastaanottavaisempi sille, kun siellä vertaistukiryhmässä sellaiset ihmiset, jotka on sillä matkallaan hieman jo pisemmällä, niin pystyy antamaan ikään kuin semmoiseksi valoksi sinne tunnelin päähän. Ja siellä voi tulla ihan konkreettisia ideoita. Ja jos ajatellaan vielä tätä suhteen jälkeistä tilannetta, niin tämä kriisikeskusteluapu on äärimmäisen upea mahdollisuus. On siis vertaistukipuhelimia, on kriisipuhelimia ja on kriisikeskuksia. Voi olla, että joku kokee itsellensä luontevaksi esimerkiksi hakea sitä keskusteluapua diakoniatyön puolelta. Tai terveyskeskuksen, terveydenhoitajan, sairaudenhoitajan, mielenterveyshoitajan, psykiatrian erikoissairaanhoitajan pakeilta. Tämä pointti on se, että me saadaan tässä vertaistuen ja kriisikeskusteluavun piirissä sitä meidän ahdistusta, sitä painolastia sieltä rintalastan alta pois. Ja tietenkin nyt olisi tärkeää ne läheiset luottoihmiset päästää lähelle. Ei lähteä sillä tapaa, niin kuin narsistit tekee, mustamaalaamaan, toisin sanoen kertomaan siitä omasta tarinastaan kaikille, jotka liikkuu. Koska se tosiaan saa äkkiä sen maun, että okei, nyt tässä ollaan niin kuin syyttämässä. Tästäkin on videoita, plaraileppa vähäsen, koska se, että me lähettäisiin tälle mustamaalaamislinjalle, on loppujen lopuksi yhtä kuin sahamme omaa oksaa. Mutta nämä läheiset luottoihmiset, heidän kanssaan voi myöskin puhua tätä tuskansa auki. Ja tämä tieto. Me ollaan huomattu, että se tieto narsismista on äärimmäisen oleellista, jotta me saadaan käsitystä, mitä on tapahtunut sen narsistin osalta. Ja me saadaan myöskin sitä etäisyyttä, okei, se mitä narsisti teki, ei kerro mitään minusta, se kertoo kaiken siitä narsistista. Mutta tämä tieto, kun mä aina sanon tietoa voimaa, se sisältää myöskin sen, että me lähdetään tietoisesti etsimään tietoa siitä, kuinka traumasta selvitään, kuinka sitä lähdetään purkaan, tunnistaa niitä asioita, eli juurikin sitä reseptiä, mitä me äsken käytiin läpi. Ja kaiken tämän päätteeksi mä niin toivon, että me ollaan nyt, sinä ja minä, tosi motivoituneita siihen, että me hankkiudutaan psykoterapiaan, koska se on se ympäristö, jossa me voidaan turvallisesti niin lähteä kohtaamaan niitä isoja juttuja meidän menneisyydestä, myöskin tästä narsistisen parisuhteen aikana saaduista vammoista. Nämä mitkään ei korvaa toisiaan, vaan nämä kaikki on juurikin sitä turvaverkostoa. Tällaisia tällä kertaa. Hei, palataan taas
uuden teeman kanssa.